Joo, sehän on päivää tätä liikkeeltä. Ja... tuossa sitten kun alkaa tosiaan niitä digikursseja, niin jokaisella kurssilla niin tämmönen tullut aina per henkilöstön, joka osallistuu, niin sille jää tämmönen omas sopteman Sander, eli jiki kuhan jikka setin ja tuota pari pakettia jikiä ja pieleen, että siitä jää sitten kurssista semmonen, että ei tarvi kun itse on oppinut homman, niin voi lähteä sitten itse kalla. Niin semmoset tullut mukka, oli se sitten ryhmäkurssi tai sitten yksityinen. Muutama on niitä tullut varraksi, että haluaa yksityistä opetusta, niin se yksityinen opetus tapahtuu sitten siellä minun rannassa kotona, että siinä pääsee niin sanotulle kuumalle paikalle opettelemaan sitä touhua. Ja, siinäkin tullut kaikissa niissä tullut virvelimukka ja sitten jikilajitelmia mukka. Mutta ei mitään, sitten varmaan pitäisi laitetaan jonkunlaista kampanjaa tässä pystyy, niin pistetään viikonlopuksi taas niin toimituskulut, eli 35 euron tilaksi tullut ilmaiset toimituskulut, kun tilas täyttää sen 35 euroa. Ja sitten tehdään sillä, että kaikki, jotka on tilannut 60 eurolla, niin 60 euron tillojen keskiarvottaan sitten niin 80 euron lahjakortti tuossa tänne Onekearille. Eli siitä tullut tuossa koodi taas sitten lähetettä, mutta suuri osahan se ottaa koodina se homma, että siitä ei tarvitse kotiin lähetellä mitään lahjakorttia. Se sop kätevästi koodina, kun sen kirjoittaa sen sinne kampanjakoodikenttään sitten, niin sen sop käyttö. Ja tosiaan niin sitten kampanjakoodilla pottukoira toimii se. Ne ilmaiset postikulut. Että sinä kun olet tilannut sillä 35 tai yli, aina kun se tähän, että mennään se yli tai on se tasa, niin kirjoittaa sen kampanjakoodin pottukoira sinne kampanjakoodikenttään, niin sillä saa ne ilmaiset toimarit. Mutta ei mitään, vähän informaatiota sitä jikikurssihommasta tosiaan ja kesäkuun aikana lähtöön ne liikenteeseen, että katsoa vähän, miten tuossa nyt tullut noita ilmoittautumisia ja sen mukaan lähettää sitten, että kun pistää sinne minun sähköpostiin pottu.com@gmail.com ilmoitusta, jos on kiinnostunut joko ryhmäkurssille tai yksityiselle, niin sinne vaan laittaa ilmoitusta niin ja yhteistiedot laittaa mukaan, niin me otetaan sitä yhteyttä. Soitetaan ja voi jää vähän sumplia sitä ja pikkuhiljaa lähettää sitä rakentelemaan niitä hommia. Mutta ei tässä tämän kummoisempi, että kohti viikonloppua ja näin ikkästi. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.